Olen Katri Alatalo, tulen Suomesta ja olen kirjailija. Residenssi täällä Viinissä on ollut todella tärkeä siinä, että on saanut paikan ja ajan kirjoittaa ja työskennellä. Ja myös ihan se, että on mahdollisuus saada uutta inspiraatiota, uusia ideoita. Ylipäätään matkustaminen on sellainen mulle yksi tärkeä asia, mistä voisi uusia ideoita saada myös kirjoittamiseen. Tällä hetkellä kirjoitan fantasiaromaania. Yritän pitää sen tarinan niin, että se mahtuu yhteen kirjaan, mutta katsotaan, miten siinä käy. Joo, nuoret lukee aika paljon fantasiaa Suomessa. Ja joitakin vuosia sitten Harry Potter oli tosi kova juttu. Siitä se ehkä sitten lähti, että on tullut lisää, lisää fantasiakirjoja ja suomennoksia. Viime aikoina esimerkiksi paranormaali romantiikka on ollut tosi suosittua, mutta myös muuta fantasiaa spekulatiivista fiktiota on erityisesti nuorille. Et itse toivoisin, että jopa enemmän tulisi fantasiaa myös aikuisille ja ehkä jopa enemmän sit realistista fiktiota nuorille. Ää, välillä vielä törmää ajatukseen, että fantasia olisi vain lapsille ja nuorille. mun mielestä nuoret ei ihan hirveästi käy semmoisissa tapahtumissa, missä kirjailijat lukee tekstejään. Että lapset vielä ehkä enemmän, koska he voi tulla vanhempien mukana tapahtumiin. Mutta teinit on varmaan se kaikkein hankalin ikäryhmä saada innostumaan ja kiinnostumaan. Luulen, että paljon suositumpaa on se, tai paljon yleisempää on se, että kirjailijat käy kirjailijavierailuilla kouluissa, Kertoo työstään ja lukee tekstejään siellä. Että se on tosi tärkeää, että näitä vierailuja on. Joo, näistä e-kirjoista. En ole ihan varma, että onko nuoret niistä erityisesti innostuneempia, koska e-kirjojen lukeminen ei ole ihan älyttömän nopeasti tullut suosituksi Suomessa. Että ei, ei niin nopeasti kuin mitä ehkä olisi odotettu. Ja siihen on monta syytä. Esimerkiksi nuoret käyttää paljon kirjastoa. Että kirjastolaitos on tosi tärkeä Suomessa. Ja sitten e-kirjojen lainaaminen kirjastosta on vielä kuitenkin aika uusi asia. Sitten nuoret saa myös paljon kirjoja lahjaksi. Ja se lahja perinteisesti on se kovakantinen kirja. Sitten myös on ongelma verojen kanssa, koska arvonlisävero on sen verran korkeampi e-kirjojen kanssa, että se nostaa hintaa. Arvonlisävero perinteisten painettujen kirjojen kanssa on 10 prosenttia ja sitten e-kirjojen kanssa 24 Eli se hinta tulee sit ostajallekin vähän turhan kalliiksi. Toivoisin, että se vero sitten laskisi jossain vaiheessa. Ja vielä yksi asia on se, että mä mietin ehkä, vaikka ne nuoret kuinka on niitä digitaalinatiiveja ja tottunut käyttämään sitä iPadia ja puhelinta, niin silti ehkä ne haluaa välillä vaan rauhoittua sen perinteisen kirjan kanssa, istua alas, laittaa hetkeksi pois ne kaikki tota, iPadit ja muut. Joo, nämä mun novellit aikuisille on jostain syystä vähän synkempiä, niissä on ehkä enemmän kauhuelementtejä. Ja sitten tämä mun trilogia on aika sellaista perinteistä fantasiaseikkailua. Ja näissä novelleissa on ehkä vähemmän sitä seikkailua ja enemmän sellaista outoja perheitä ja perhesuhteita ja sen sellaista. Mutta myös mun mielestä on vaikeaa välillä vetää sitä rajaa, että mikä on aikuisille, mikä on nuorille tai lapsille. Joskus on myös vähän ehkä teen näistä luokitella niitä kirjoja, joten en halua ihan älyttömästi miettiä sitä. Haluan vain kirjoittaa hyviä tarinoita. Mun trilogia Mustien ruusujen maa on aika perinteistä matkafantasiaa, joka kertoo Dinian nimisestä tytöstä, joka on kotoisin tällaisesta talvimaailmasta ja hän lähtee sieltä sitten matkalle etsimään kadonnutta äitiään ja törmää sitten kaikenlaisiin seikkailuihin siinä matkan varrella. Ja tämä katkelma, minkä mä nyt luen, on siitä vaiheesta Dinian matkaa, kun hän on päätynyt tällaiseen vedenalaiseen maailmaan.